Sekin läski Mooses. Hei, älä mua rupee haukkuu. Itse sä siinä syyllistyt. Sekin vitsi ruma vitsi sontaheppa. Sitten vitsi sonta. Kuule haista papukaijan pieni. Onko sulla poikis tyhmä? Odota, mä tuun sinne ja mä tapaan sut. Onko sulla poikis? Mulla mitään poikkis oo. Siis totta kai on. Katso mun poikis, kato. Ei, toi ihan mun. Katso vaikka. Ei. Mitä sä sen pyllyyn rupeet imemään? Se on mun ja poikiksen tapa tervehtii. Hirveää! Siis oikeesti aika intiimi. Oota, mä käyn hakee käsilaukun. No hae ja yksinä. Hei! Mä en löytänyt sitä. Vitsi häivy siitä permantu. Hei! Äläpäs hakkaa. No vitsi hakkaa vitsi ja yksinä. Hei! Elmeri! Kumman sä oot? Mun vai Marjutun? Marjutun! Vitsi Elmeri! Hurraa pulpa! Sinä senkin. Brats, baby! If I'm a mice. Mä lähden nyt hiiteen senkin läski. Ime mun per. Katso! Tosta Elmeri olisi tykännyt. Mun olisi pitänyt hommata Kato! Aika... Mitä te hommaatte? Ette kai te vaan nussit toisianne? Me kuule... Mun pitää käydä pesemässä suuni. Kato... Säkinhän oot Elmerin poikkis, niin kuin mäkin. Senkin Ubres. Joo, mä oon tosi kiva. Kukaan täällä ei oo Elmerin poikkis. Me kaikki ollaan No Elmerin tyttiksi. Me ollaan kaikki Elmerin tyttiksi. Sä et vittiä oo sekin paska. Paskaa housussas. Nyt jos on vielä yhdestikään. Ei Se jyrää sut haeta tänne, kun olet poliisia vittiä. Se on mun hevonen. Pane. Se on mun hevonen. Se vaikut kiva. Tää, kato kuka toi on. Kato kuka. On mun hevonen. Ihan rauhassa. Ei se tee kellään pahaa. Se kaatui, eikä sulla ole mikään hätänä kulta. Nyt pitää lähteä. Se oota vielä. Ei kun mä nousen tän kyytiin. Heippa. Mä se sun ikkamu. Oota, mun pitää hakea mun laukku. Pitele. Oi Iku, mitä sä täällä oot? En mä tiedä, mä tulin tuolta. Oi, mitä sä täällä? Voi ihana. Pitele vähän aikaa mun hemppaa, joo. Ei kun sä nyt lähti, me ei voi olla ihan kahdestaan. Ei kun se tulee vielä. Ei. Mä oon niin umpias. Mä otan sen mukaan, niin mä sanon laukku. Ei. Voi ei, nyt mä jäin aivan yksin. Mä tulen kohta, rakas. Miksi minun pitää olla näin yksinäinen? No niin, nyt minä pääsin. Oota, Voidaanko olla vähän intiimisti. Niin. Haluaisitko mennä sänkyn kanssani? Joo. Ei. Minulla on poikkis ja minä menen mieluummin sänkyyn hevoseni kanssa. Me olemme juuri matkalla. Katso, mä heitän jo housuja. Katso, Ota, mun pitää nousta tää pollen selkään. Katso. Oi, ihana, näyttelet sä sun alaosia. Katso.
tässä vähän paitaa, katon. Hei, mun mies, missä sä oot? No mut sehän kuoli jo 15 päivää sitten. Kato täältä! Kato, japatko! Kato! Siis tää on niin. Baby, baby. Mä oon nyt sun kanssa. Baby, mä jätin sen tyhmän vissiin. Okei, ihanaa. Mennäänkö se sisään? Ihanaa. Moro. Ja